moi! Ja tämä on Master Makers! Eli mestarileipurit. Ja tässä ekassa osassa me tehdään mansikkakakku kesän kunniaksi. Yeah. Me ollaan niinku ne mestarileipurit. Ja sitten meillä on niinku aina tässä videossa virallinen maistelija, joka ei ikinä niinku leivo, mutta on maistelemassa. Eli se on. Ja se on. Yllätys, yllätys! Toni! Ja tässä jaksossa on vierailevana leipurina Elisa! Ja sitten videossamme on vielä vieraileva maistelija, ja hän on Jesse! Elisakke. Ja mansikkakakkuun tarvitsee 4 munaa, 1,5 desi sokeria, vehnäjauhoja 1 desi, perunajauhoja ja niitäkin 1 desi, leivinjauhoja 1 desi. Eli tässä on niinku ne, mitä startet siihen kakkupohjaan. Onnistuin yhdellä kädellä. Hienoa. Sori. Eli ekana tää sokeri ja 4 kananmunaa niin kun sekoitetaan vahdoksi. Ja vaatko siihen asti, että saat tollasen 8 tähtiä? No niin, mä laitan ton uuni jo lämpimään. Eli 175 astetta. Nyt me yhdistämme kaikki jauhot plus leivinjauhoon. Ja sekoitamme ne keskenään. Sitten ne niin kuin noi jauhot kaadetaan ton siivillä läpi. Sitten noi vaan sekoitellaan. Eli siis tässä niinku noi jauhot laitettiin sen kananmuna sokerivaahdon sekaan. Sitten vuoka voidellaan ja korppujauhotetaan. Tän olisi pitänyt olla 2,5 litran vuoka, mutta me ei luettu sitä vielä. Lukekaa tämän takia aina niinku ne ohjeet etukäteen, mut siis se saattaa ehkä nyt tulla meille yli, mut pikkuvikoja. Nyt sit vaan kaadetaan toi taikina tohon vuokaan. Ja nyt mä laittaa sen tonne uuniin. Ja tosiaan jos teillä on tommonen pinnotettu kakkuvuoka niinku meillä, niin sit pidätte niinku aluksi 10 minuuttia, vaikka otatte äjästimen, ja 10 minuuttia niinku tossa 175 asteessa. Ja sitten alennatte sen 10 minuutin jälkeen 160, ja sit se loput noin 25 minuuttia sitten siinä. Seuraava vaihe on kostutus, kunhan toi kakku tulee tuolta uunista, niin siihen kostutukseen startit vaniljisokeria, 1 teelusikka ja maitoa, 1 desi. Me näytetään jo valmiiksi, mitä tähän kuorutukseen tulee ja täytteeseen, eli siihen tulee kuohukermaa, tänne meillä on vispikervaa, ja sitä tuli siis 3 desiä. Sitten sokeria ruokalusikallinen, vaniljisokeria teelusikallinen, sitten 1,5 desiä mansikkahilloa ja mansikoita. Ja sillä aikaa, kun tuo kakkupohja on uunissa, niin voitte vatkata ton kerman, jos on mahdollista laittaa sijaa kahvi. Sit kun toi on toi vaahto niinku vatkattu, niin sit sen voi maustaa sokerilla. Okei, nyt siis on kakku kohonnut ja nyt se pitää antaa jäähtyä. Nyt vähän tämmönen ei niin hyvin kohonnut, siihen voi olla monia eri syitä, mutta kuitenkin me nyt leikataan tää vaan 2 osaan. Eli et siinä on niinku vaan 2 kerrosta, vaikka tossa ohjassa on nyt 3 kerrosta, mutta tehdään kuitenkin niin, koska meillä on myös vähän mansikoita silleen ei niin paljon, niin et niitä riittää. Mitenköhän tästä saisi mukaan 3 kerrosta? Sillä aikaa, kun tuo kakku jäähtyy, näitä mansikoita voi jo pilkkoa, mitä tulee sinne väliin.
Leikkasin ne nyt niinku silleen vielä kahdesti kahtia, että näistä tulee niinku matalempia. No niin, eli nyt tää kakku on kumottu. Se on vähän jäänyt kiinni tuohon pohjaan, mutta me yritetään jotenkin veitellä saa se irti. No niin, lähtee se. Aika söpöä. It's beautiful. Leikataan se kahteen osaan. Yeah. Vitsi, se meni nätisti. Ja viimeksi kun yritettiin, niin meni kyllä aika paskasti. Elikkä tähän kostutukseen oli niinku desimaitoa ja sitten yksi teelusikka vaniilisokeria. Okei, tuossa ohjeessa oli, että niinku tää kansi, niin tän kannen alapuoli niinku kostutaan tää, jos niinku tohon alempaiseen tuli sitä hilloa. Niinku syveltynä. Ehkä tätä kaikkea maitoa, mutta ei välttämättä tuu, kun me leikattiin siis vaan kahteen osaan, mutta katsotaan nyt. Me laitettiin kuitenkin tuohon toisenkin, tuohon pohjaosuuteen, koska me tykätään kosteista. Mansikkasilppuri. Tosiaan se hillo, mitä me kuvattiin, niin se oli vadelmahilloa, koska me ei jaksettu ottaa siihen kuvaukseen oikeata mansikkahilloa. Sitten äsken me käytiin etsimässä sitä oikeata mansikkahilloa, mutta sitä ei ollutkaan, joten me ei voi laittaa hilloa, joten me nyt vaan laitetaan näitä mansikoita tänne. Olemme huijareita. Plus kermavahtoa. Niin, ja kermavahtoa tietysti laitetaan myös tähän väliin. Oi, oi. Sitten vielä vähän noita mansikoita päälle. Mä laitan ne nyt ihan kokonaisia. Siis me ajateltiin, että me voitaisiin, kun me löydettiin suklaata, niin että me sulataan sitä suklaata ja sitten vähän niin kuin laitetaan silleen nätisti sitä sulaa suklaata tuohon päälle. Okei, eli tosiaan tämä ei kuulu tähän ohjeeseen, mutta me nyt sulataan sitä suklaa ja laitetaan sitä vähän tuohon päälle. Eli otatte vaan suklaata ja palauttelette, sitten laitatte mikroon ja välillä silleen katsotte ja hämmennätte, että se ei ihan palaa. Ja tässä on siis se sulatettu suklaa. Maistelijamme ja vieraileva maistelija ovat valmiina. Toni, haluatteko te lisää mansikoita? Hyvä kakku oli. Kyllä hyvä kakku. Hyvä. Kakkumme siis onnistui hyvin. Me jäädään nyt tänne syömään kakkua. Moro! Moi!